Mä lähden Tokioon. Mä tein tosiaan videon siitä, että mä lähden vaihto-opiskelemaan Japaniin, jos ette nähnyt, niin käykää ihmeessä katsomassa. Mutta joo, tässä videossa me lähdetään Japaniin. Aivan uskomatonta. Herranjestas. Nauttikaa videosta. Sitten mun host-perhe on mua vastassa. Tää on niin jännä apua. Mitä siis, herran jumala. Mun huone on ihan mieletön. Me ollaan bondattu ja puhuttu tuolla mun perheen kanssa englanniksi käytetty Google-kääntäjä ja sen verran mitä mä osaan japania ja ollut aivan mieletön. Tää on niin ihania, tää on oikeesti kiva. Ollaan puhuttu kaikesta niinku Suomesta ja Japanista ja animesta ja ihan en mä tiedä, tää on niin mahtavaa elämistä ja kokemusta. Tää niinku mitä ihmettä. Ne on kaikki niin kevoja. Mulla on nyt 2 veljeä ja sit oli kans koira. Niin innoissani, herra jumala, tästä tulee mieletöntä. Apua. 4 kuukautta, yli 4 kuukautta Japanissa. Katsotaan tätä vuodetta. The next day. Ja kauhean jetlagi oikeesti. Lento oli yllättävän väsyttävää. Väsyttää edelleen, mutta tiedättekö, kun mä herään Japanissa, niin en mä voi nukkua enää. Puhuttiin just hostaidin kanssa tossa, niin tänne tulee uusi sohva siis 10 tosiaan, mutta sit sen jälkeen käydään hoitaa yksi passijuttu ja sen jälkeen hänkin lähtee töihin ja mun host-veljet on siis koulussa ja host-isä on töissä, niin mulla on ihan omaa aikaa. Mun hostaiti pääsee sitten joskus 3-4 tunnin kuluttua töistä, niin sitten me lähdetään niinku Shibujaan sen kanssa ja kaikkea katsomaan ja joo, meikä veti just 4 tunnin päikkerit. Musta on ihan törkeä jetlag vieläkin lennosta oikeesti. Vaikka et se lennon takia mä en nukkunut siellä yhtään, niin edelleen vähän sekasin, mut kyllä tästä. Nyt huomenna mulla ei mitään herätystä, niin mä menen nukkuun kun väsyttää ja nukun niin pitkään kuin pystyy, että mä lepään ja sitten ylihuomenna mä menen kouluun ja mulla on niin kun itseni esittelyyn, kun mä oon harjoitellut ja mä sanon siinä, että mä en osaa japania, joten ei mun pitäisi olla mitään hätää. Mun koulu, Waseda University on tosi niinku international, eli siellä on todennäköisesti muitakin vaihto-opiskelijoita ja ne osaa monet varmasti englantia. Se on tosi arvostettu koulu. Let's go. Mä en kuulu siis sinne, mutta huomenna mennään käymään Shibuyalle ekaa kertaa. Ainakin me juna-asemalla. Saa nähdä sitten mitä on. Mun koulumatka tulee aina Shibuyan ohi, niin jos mä haluan, niin mä voin koulun jälkeen mennä käymään Shibuyalla. Shinjukulle siinä ihan ydinkeskusta, joka on aika kiva. Siis yksi juttu, mihin täällä ei kyllä ei tuu tottumaan. Tai no, ehkä tulee, kun on niin pitkään, mutta kestää kyllä. Niin siis täällä on niin pirkeleen kuuma. Tää tulee nyt loppuviikosta kyllä paljon viilempi, tippuu 10 asteella, mutta mä otin niin kuin todella kylmän suihkun. Ja mulla on nyt hiki. Mä tulin pois suihkusta, mulla on vaan valkoinen paita ja tämmöiset shortsit. Mulla on törkeä hiki, niin kuuma siis. Ei voi mitään. Nää on tosiaan, ne tuli ja sitten toin tämmönen Iittalan vati ja tämmönen kirja revontulista ja sit mä toin kans aika paljon herkkuja Suomesta ja 2 muumimukia kans. Myös käytän tämmösiä post-it-lappuja, joissa on hirokanaksi kirjoitettu mitä mikäkin juttu on. Tässä on ikkuna, mado, sitten sofa ja isu tuoli. Mä opin tälleen kans
tosi hyvin. Mun hostaiti lähti kotiin ja mä oon yksin Shibujalla. Kohta nyt lähdetään seikkailemaan kauppoja ja ravintoloita ja kaikkea. Varmasti tuon tuhlaa rahaa tai tuhlaa, mutta käyttää rahaa tänään. Ja mä näen tuolla Alven, sori mun ääni on mennyt, kun mulla on hirveä yskä ollut. Mut musta tuntuu mennyt kipeä. Alven kauppa, se on liian kallis, sinne ei mennä. Mutta joo, mä oon yksin Shibuja, ihan mieletöntä. Siis bucket list number 1, dieselin kauppa. Tohon mulla voisi olla jo varaakin. Tää on niin siistiä, herran jumala. Tästä Shibujalta menee suora juna mun kotiin, niin siksi mun hostelin uskalsi jättää mut yksin, kun mä kyllä pääsin täältä tekemään. Mä elän muunnelmaa tällä hetkellä, tää on ihan mahtavaa. Ihmisillä Japanissa on usein kanssa sairaan hieno tyyli oikeesti. Mä oon nähnyt niin hulluja fittejä täällä. Jesus. Ei, mutta tähän älytön senkin takia, kun mä oon kattonut niinku netissä, YouTubessa, TikTokissa, IG:ssä, Pinterestissä kaikkia niinku esteettisiä japanikatoja ja mä oon miettinyt vaan, että toivottavasti mä pääsen tonne. Nyt mä niinku kävelin näillä kaduilla täällä. Musta tuntuu, mä oon unessa, siis tää on niin ihanaa, mä sanon sitä koko ajan, mutta tää vaan on. 10 minuutin kävely ylä-alamäkiä koko ajan 34 asteessa lämmintä, niin menee tääkin melkein liikunnasta. Joo, tässä on uusi huppari sit, kun on semmoset kelit ja täällä on One Piece muki. Mutta kiitti, kun teitte ekan Japani vlogin videon ja mä asettanut tänne, mä menen huomenna kouluun. Se näkyy sitten seuraavassa videossa fiiliksiä siitä ja videoita tulee varmaan ihan sairaasti. Joten joo, pysykää hereillä, katselkaa näitä. Toivottavasti tästä videosta mä elän ihan muunnelmaa. Toivottavasti se näkyy myös tämän linssin läpi teille. Ja joo, moikka!